Mitä tarkoittaa, kun oliiviöljy on ekstraneitsyt? Se tarkoittaa prosessia, jolla oliiviöljy on valmistettu. Se on puristettu mekaanisesti alhaisessa lämpötilassa ilman kemiallisia käsittelyjä, jolloin siihen oliiviöljyyn tulee hedelmäisempi ja täyteläisempi maku. Toisin kuin halvemmat oliiviöljyt, ekstraneitsyt oliiviöljyä ei raffinoida, joten siinä säilyy kaikki luonnolliset yhdisteet. Ekstraneitsyt oliiviöljy sisältää paljon kertatyydyttämättömiä rasvahappoja, jotka voi tukea sydämen ja suoliston terveyttä sekä helpottaa ruoan sulatusta. Vaikka se ei ole kaikkein kuumakestävin öljy, niin ekstraneitsyt oliiviöljyä voi silti käyttää paistamiseen, sillä sen laadukkaat antioksidantit auttaa kestämään kohtalaista kuumuutta. Näiden takia ekstraneitsyt oliiviöljy on paras valinta maun, terveysvaikutusten ja puhtauden takia. Ekstraneitsyt oliiviöljyissäkin on paljon eroja laaduissa ja mauissa. Meiltä Olivosta sä löydät parhaat oliiviöljyt, joita ei saakaan ihan perusmarketeista. Tule käymään, niin katsotaan mikä sopii just sun käyttöön. Tervetuloa!